Moi YouTube! Mä oon kuvaamassa mun parhaan kaverin Benjaminin kanssa YouTube Growtopiaa. Penko ihan liikas. Jei! Okei. Oota, mä laitan mun toisen käyttäjän. Sori. Herraa harsia. Mennäänkö mun maahan? Vaikka. Siis minä ja Benjamin ollaan tehtävä... Sori tuosta. Niin, että me mennään mun maahan, mikä... Tulkaa ihmeessä minun maahan nimeltään Herra Harsia. Ei siis herra Parsia. Ei. Moi Benku. Moro. Benkoikka bro. Ja tämä on siis minun oma maa. Älkää välittäkö, mulla on ripperit. Okei. Älkää välittäkö, Siis... jos toi on vähän semmonen... Lötköjätkä. Okei. Niin, että meillä olisi tänään Benjamin asiana jatkaa meidän maata. Eli nyt aloitetaan. Mitä sun Indivissä löytyy? Onko sun niitä piikkijuttuja? Tässä semmonen pieni... Noita, tehtäisikö rata? Semmonen esterata. Ai Venuksilla. Niin. Sopiiko? Okay. Voiko sä antaa mulle joku määrä? Haluatko sä tehdä? Okei. Kuinka monta? Anna nyt 50 ainakin. Anna 60. Okei. Hitto, mulle ei mahdu tilaa! Mä stressaan mun laava. Noin. Mä menen tekemään uuden. Mä oon surkea kyllä tekee tämmösiä. Okei, se alkaa. Hitto, kun mä osaatte. Mä teen niitä radaa. Joo. Tää on aika vaikee tää. Perkele. Ei tää nyt kannata. Mä pääsin. Jei! Mä oon häkkäri. Lolla. Ei oikein. Mä olisin niinku bännännyt sut täältä jossain. Eli mä oon oikeesti häkkäri. Mä en oo vaan myötänyt sulle, mä oon häkkäri. Mä olisin oikeesti... Ei oo totta, mitä mä tein. Tee pikkuinen haaste noille. Hei, onks sun vettä? Laita vettä tohon. Oh. Sä voit laittaa. Siis mieti, tämä on ensimmäinen juttu. Pitäisikö mä nyt kumittaa noin tosta? Hei. En mä tiedä. Voinko mä please kumittaa tän jutun tästä? Sä voit ottaa nää. Joo. Mä haluan oikeesti tehdä mitä. Sä saat ottaa nää muut diamondit. En mä tarvii. Okei. Kiitos. Okei. Ekaksi me tehdään tämmönen hieno tämä. Sitten vähän pitempi hyppy. Ja nyt tulee se 2 kerrosta vähän. Noin, sit... Miten se vettä laitetaan? Kosket vaan siihen. Noin. Hyvä, niin tuosta pitää päästä. Mä teen aika sopivan tästä radasta. Ja tilatkaa munkin kanava. Niin, ja sen herra Rocket on Benjaminin kanavaa ja tilatkaa munkin kanavaa. Mulla on 21 tilaa, eli mä tarvin 25, niin sit tulee spessu. No jumalauta, mulla ei oo ainuttakaan. Vai se 1? Niin. Niin oikeesti tilatkaa minunkin kanavaa, että te teette minunkin ylpeäksi, koska haluan olla ylpeä itsestäni. Ja muistakaa se, että aina laitan tähän radan päähän, laitan aina jonkun paunan, että et varmaan laita. En. Okei, viittis mä rataa lopettaa tähän. En mä tiedä, kun tää aika lyhyt. Okei, jatka sitä rataa. Mä vittuilen. Mä en tiedä, miten rakentais. Jotakin paskaa meidän pitää tehdä tähän. Jotakin paskaa.
Kun en mä nyt tätä rataa voida jätetä ilman. Mulla on vaan 4 vietämässä. Nyt tähän tulee tämmönen vimppakohta, sopiiko? Mulla ei ole enemmän blokkeja. Tää on vaikea sitten. Siltä näyttää. Mut jos laittaa nuo white blockit semmoisesti tuo katoks. Ei se kauhea. Ei, tää on pikkusen. Tää on liian helppo. Estä meidän rataa. No mä hävisin heti tossa jo. Hemmetti. Mä voin kokeilla uusiksi. Tai ei se. Fuck. Mä pääsin tänne asti. Vittu. Ei perkele, jatka sä tätä hemmetin rataa. Mä pääsin loppuun asti. Oikeesti. Lola. Mulla on liian easy. No Bona on parkourannut jo paljon. Ai vittu. Mä olin sitä. Okei, jatka sitä rataa, sopiiko? Blokit. Onko sulla? Ai mustat. Ne. Mulla on 3. Vaan näitä. No voi. Ota näitä 3. Ei ne riitä. Ihan sama. Oho. Mä rakennan jotakin muuta tänne. Sopiiko? Mhm. Sopii. Sitten mä tulen sit jossain kohtaa rakentaa tätä. Joo, tää on 7 minuuttia nyt on mennyt. Mennäänkö 8 minuutin jakso ja lopetetaan. Okei. Joo. Nähdään kohtaa.